hävisi itse asiassa sunnuntaina peli. Kerrankin. Ihan ränketissä. Aika harvinaista. Eipiin te olette Elemin kanssa peräkkäin leaderboardilla. Hauska yhteen sattuma. Nyt kyllä lähtee. Tää on osa... Ai ai, ei mennyt ihan tasan viime vuoden kanssa. Tää on osa 21. Viime vuonna oli 23. NHL 15 haastaremosarjan katsotuin haaste oli ylivoimaisesti. Voin kuulla ne uploadit. Joo, siellä kun keikuit siellä leaderboardien kärjessä, niin joku vaan pistää YouTube-hakuun, niin yhtäkkiä sieltä löytyykin joku ihan kunnon matsi nauhoitettuna. Teoria. Punt 1 la 98 siis tässä asettuu vastaan. En sanonut Remo täällä, koska en jaksa editoida ja leikata tuota alkua, koska se nyt oli ihan tarpeeksi hyvää juttua alusta loppuun, mutta täällä ollaan. Ja täällä tullaan sitten jotenkin... No, mitäs tässä nyt sanoo? Koetetaan, että se 20 tonnia ei tonne vastapuolelle lähtisi niin helpolla, kuin ehkä voisi näistä statseista odottaa tähän ensi alkuun. Elikkä siis aivan järkyttävä ykkösdivarin voittoprosentti 94. Jos tässä pelissä olisi legitit leaderboardit, niin kuin NHL 15, niin olisi varmaan siellä kärjessä taas vaihteeksi. No, olisi tää NHL 15 PS3:lla kyllä. Ykkös siellä keikkui äijä. Viime vuoden peleistä sen verran, että mä oon tätä vastaan pelannut 3 peliä aikaisemmin, oli kaikki NHL 15 ensimmäisessä jotenkin. Sillä kuuluisalla pekonirannarilla tuli jatkoaika voitto. Mutta sen jälkeen on ollut sitten toinen Unranked-peli, siitä tuli 6-1 turpaan. Se oli mulla tämmöisellä samanlaisella boostitiimillä kuin mikä mulla nyt on käytössä, elikkä boostitiimillä ei hyvät muistot. Tuskin, no toivotaan, voi se olla hyvinkin mahdollista, että menee vielä huonommin, mutta sitten on vielä yksi rankattu peli, se oli 4-3 tappio siinä vastustaja taas vaihteeksi vikalla minuutilla voittomaali. Se oli sitä niin sanotusti vasta sitä tuurin alkua, kun tässä pelissä on kuultu huhuja kaikenlaisista semmoisista tuureista, ainakin tuolta edellisten vastustajien kohdalta, mutta katsotaan pääsenkö mä nyt sitten todistamaan sitä niin sanotusti, saattaapi olla. Mutta tässä on tää tiimi. Ja herra kommentoi äsken, että siellä oli vähän parempiakin pelaajia vielä ihan hetki sitten, mutta tuosta coinsimääristä ei kyllä voisi oikein valittaa, että siinä on kyllä ekeenkin muodossa aika paljon tuota valuuttaa. Te varmaan ymmärrätte nuo nimet tuosta, ketkä nyt eivät noita päitä tunnista, niin siellä on Letang, McDonough, Burns ja Hedman pakistossa vielä päälle. Limpäkin luotetaan, koska sillä on kuulemma hyvä nopeus. Kyllä näin on. Pelin paras maalivahti. Ja hyökkäyksessä täällä on alemmissa ketjuissa Kessel, Bergeron, Kuznetsov, Simons, Kessler, Matthews, Tyler Johnson, Helm, Hall. Kuinkas moni näistä on vedetty sulla untradable-paketista? Itse asiassa Lindback on. No oho! Larsson on, Hedman on ja hyökkäjistä Tarasenko. Ja sitten tämä vanha kunnon Austoni. Voi jumala. Vanha. Ja mistä paketista? Niin, hopeapaketista. Joo, hopeapaketti. Ja sitten neloskenttä on kokonaan paketista. Onks tää joku teoria? Joo, on. Niin. Sun pitää vielä kysyä se, haluatko miljonääriksi. Okei. Okay. Haluatko miljonääriksi? Mä nyt en oikein... Tää meni nyt vähän ohi, sori. Kivikasvo. Siinä on koko ero. Paras äijä. Onks tuo Kuznetsov? Niin, ja oishan mulla ollut tuo kokoelmassa tuo... Toty Lutsik. Voi! Mutta ei sitä, siis se on brutaali. Onko tässä tämmönen maalivahtien esittely luvassa? On. Mä en pysty painaa tätä X:ää vielä. Tää pelikatkon kattomisesta, niin voisikohan tästäkin laatia jonkun teoria? Ei muuta kuin rahoitusta hakemaan tolle teorialle. Mistä näitä rahoituksia saa tälle? Kattokaa nyt noita. Joku hyvä... Tarkistaja voisi nyt sitten tilastoida tästä videosta, kuinka monta aloitusta se ottaa sitoamalla. Aloitetaanko lähtölaskenta? Yksi mulle. Voisi ottaa tästä solidin junttilämäri heti alkuun. Se syötte takaisin. Aha. Tämähän vaikuttaa lupaavalta. Kuinka kauan kestää? Otetaanko veikkauksia? Ohi tosta noin. No miten se on lähtenyt nyt herrasta liikkeelle omasta mielestä? Aika tämmöstä pelailua, niin sanotusti. Aha, vielä tulee hetki siimaa.
Sitten kun tulee mulle maali, niin voi vasta alkaa pelaamaan. Se herättää useasti se maali aina omaan. Niin, päivänä. Ja sitten sä voit vaikka pelailla usein se vaikka se 59 minuuttia, mutta silti sä voitat. Niin. Tee mulle lämärisyöttö maali, saatais semmonen videolle. Kuuluisa tunne, että pomppi. Niin, sitä tunnetta on koko ajan ilmassa. Lätyillä toi lähti. Kuuluu oikein henkäsy. Mahtavaa. Se saattoi olla toi ikkunakin. Se on auki. Aivan! Mä selvisin yli puoli erää ilman maaleja. Oisko torille? Varkko flydasta läpi. Kato ku. Oisko tää 0-0 peli? Nyt sitominen. Oisko? Ei, se nyt jotenkin välttelee noita, että... Vähän sitä... Lähtölaskentaa vasta odotellaan tässä näin. Joku Lauri, no niin siinä tuli se ensimmäinen se, kun mä vaan yritin rynnätä täysin, mutta sä vaan otit se. Nyt tulee se sitominen sieltä. Kyllä, sieltä tuli. Mason vielä, en mä lähettä syöttöjä, missä ei ole mitään järkeä. No niin, lean back siitä ensimmäinen. Ja otti kieko, vaikka minä nostin mailaa siitä. Sieltä junttilämäri. Meni. Oi. Oi, mikä maali. Kyllä se vaan näin on. NHL 16. Näin voitat otteluita ykköslivarissa 94% keskiarvolla. Reaktio oli kyllä vörtti saada nauhalle. 1-0 olisi ihan hyvä lopputulos kyllä nyt. Saanko mä yhtään vetoa? Kun se Barkovinkin veivi taas mennä ohi. Olisiko 5 hyökkäys ole aikaa joku 5-1. Ihan hyvä veikkaus, 4-1 puoli. Fyysinen peli, huomatkaa. Lätyillä läpi, ei se tullut se kiekko haltuun sieltä. Potti sika. Jäi. Sitten lähtetään taas näille aloituksille täältä. Kannattaa ne säännöt opetella. Haitko sä tässä jotain? Joo, sieltä vaan. Oho. Sehän oli ovella. Itekin kyllä yllätyi tosta. Nolla kulmasta Lindbackille. Onks tässä joku reikä? Mites olis ne kulmalaukaukset? Paljos ne on? 80 jotain. Tuli semmonen bugimaali. Nyt kyllä käytit kiroilukieltä kyllä. Aika julmasti sanottu. Anteeks. Mitä järkeä alivoimalla lähtee? Ainakaan tätä äijää vastaan. Taas sieltä mun jätkä meinas ottaa koukulla. Mikäs herran ennätys on? Junttilämärit per yksi ottelu. Niin, joku 3. Siitä tuli kiekon karvaus, ei vaan voinut. Ei kesken hyökkäyksä mitään informaatiota siitä kohti mikrofonia kenties. Pitäisikö sitä alkaa tässä selostamaan? Joo, tuu mun kommentaattoriksi. Niin kuin joka tilanteen jälkeen annat siihen oman mielipiteen. Ja sieltä tulee Kessel alueelle, hakee syöttöä sinne maalin kulmalle Lätyllä, eipäs mennytkään. Ja sitten hyökkäys yritys toiseen päähän. Venäläistä viedään siinä. Kuznetsov ei kyllä millään osu kiekko. Ja sitten on kiekko siellä puolustusalueella, pyörii raitinä ja numero 6:lla, keskialleen yli 45 degree kateella, koitti purkua, mutta se oli varmaan joku ovela juoni vain. Lämäri syöttöä yritettiin siinä tilanteessa, oli erittäin lähellä, kerta kaikkiaan, puolustaja jos ei olisi ollut välissä, niin kiekko olisi varmasti painanut maaliin. Sen jälkeen koitetaan vähän rebound-taktiikalla kiekkoa survaa sisään. 8-0-3 jäljellä ottanut toista erää ja siinä oli kyllä pari hyvää lämärisyöttöpaikkaa, vai mitä? Tasainen erä ollut kyllä tähän mennessä. Kyllä on, mutta seuraavaksi koitetaan aloitusvoittoa sieltä ja viiva Vantaimerilla ohjausta kohti maalia kiekko Letangilla omalla alueella. Ja tästä jatketaan kohti keskialuetta Lätyillä. Kuitenkin siitä Letangin syöttö on hieman huolimaton. Hieman paniikkia. Tasatilanteessa 1-1 on kyllä aiemminkin nähty. Muistatteko sen keskinäisen taanoisen kohtaamisen, mikä näillä joukkueilla oli vastakkain? Siinäkin oli Unracket-peli Boost-joukkueelle, joka oli 1-1 kahden erän jälkeen, mutta lopulta ottelu päättyi 6-1 kolmannen erän ollessa 5-0. Muistatko jotain tästä ottelusta, että mihin se varsinaisesti kääntyy lopulta? Veikkaan, että tommosen vähän mun 1-0 maalin tyyliseen, siitä lähti semmonen alamäki niin sanotusti sulla, että... Joo, siitä mitä pitemmälle peli eteni, niin siinä sitten tuli vähän... Tätä. Nyt kyllä ottaa Masoni liimaa hienosti kiekon tästä snaipista. Kerta kaikkiaan. Mason on ollut vakuuttava näissä snaipeissa aiemminkin, mutta jostain syystä... Liekeissä. Selkein koitetaan suoralla hyökkäyksellä lähteä sieltä. Ja pyörittää kohti maalia. Mutta niin ovella kuin tuo veivi olikin, niin siitä ei lopulta tullut varsinaista tilannetta.
Sieltä koetettiin hakea one-timer syöttää, mutta se ei lopulta mennyt, mutta sen jälkeen menee. Hienosti rakenneltu kuvio. Niin, mutta lopulta näytti aika ennalta arvattavalta, että tässä koetti tämä Valeri Tsuskin hakea sitä poikittaissyöttöä Mark Schifflille. Onnistumatta siitä ensimmäisen kerran tämä numero 11. Sekoitti pakkaa tosi paljon tuo, kun se osui tuohon luistimeen, niin siihen tuli niin sanottu keskitie just tuonne. Kiekko pomppii siellä ja näyttääkö tässä, että tulisiko tässä viimeisellä sekunnilla kenties jotain pomppumaaleja. Ei, sieltä Bjugstad. Ja erä päättyy tässä näin. Ja kolmanteen erään tappioasemassa. Miten se viimevuotinen haaste? Mä johin 3-2 ainakin siinä. Se oli 2-1 sulle, sit mä johin 3-2 ja tulit tasoihin. Ja kuten näkyy, niin hyökkäys oli ajassa. Tässä ei ole epäselvyyttä siitä, että kuka on loppujen lopuksi vienyt peliä. Ei ollut mikään puhdas. Tuuria. Siinä oli tilanne, jossa lätyn jälkeen koitin hakea äkillistä karvauspaikkaa, mutta se lopulta ei onnistunut tietystä syystä, äkkipitaisuudesta ehkä johtuen juuri etunenässä. Tuo oli aika tyypillinen jää, mitä tässä pelissä näkee, että ja näin, onko tää sun toinen ylivoima tässä pelissä? Eka oli silloin ihan alussa, kyllä. Ja nyt tulee sitten taas sitomispaikkaa aloituksesta. Kyllähän Datsuksen hoitaa, varman varmasti. Mutta Mason ottaa tästä hienot 8 sekuntia aloituksesta. Jos tämä jatkuu tässä vielä, niin saat 19 samanlaista paikkaa yrittää ylivoiman aikana. Onnistumisprosentti, vaikka kuinka huono olisikin, niin kai siinä pari menisi sisään keskimäärin. No niin, highlightit. Highlightit siitä, että ei ole tehnyt paikoista. Vastustaja on erittäin nopea kääntämään sieltä kulmista pelin siihen keskelle maali eteen. Nopeampi kuin monet muut. Mikä siinä on, että kenties vastustaja saa rytmitettyä peliään paljon nopeammin kuin monet muut, vaikka pelaisivatkin ykkösdivarissa ja suorittavat samanlaista pelitaktiikkaa keskimäärin. Mitä tuo nyt sanoisi? Kaikilla on ongelmia. Ei se ole mikään itsestäänselvä asia kyllä, että Oi. Siinä kyllä Myersille sattui tyypillinen virhe. Väärästä asennosta painoi R1 pohjaan. Nimenomaan. Virhe. Tässä on tarjottu semmoista urpoa paikkaa, että kenties tässä nyt sitten tämä Myers saa jonkunlaisen koulutuksen seuraavasta tilanteesta. Olisiko näin? Siinä kyllä pomppi vähän. Ai että. Tuutko maali? Tuu maali. Tulen. Mä katoin sitä. Mut sit sä et tullutkaan, niin koitin vaan epätoivista rystyveiviä lähteä vetää sille. Nyt kyllä. Tässä on nyt sen verran näitä paikkoja ehditty tuhlailemaan tällä huikealla 3 minuutin hyökkäysalajalla. Mitä mieltä Masonin pelistä tämän pelin aikana tähän mennessä? Mason pelaa kyllä itteänsä nyt ykkösdivariin. Siellähän ollaan jo. Kokkanapa toista. Niin. Tämä on ollut Masonille kyllä myös semmoinen tilanne, että hän ei aina ole pystynyt kasaamaan itseään, kuitenkaan torjumaan näitä one-timer-yrityksiä, joita on varsinkin tämmöisessä vastaavassa tilanteessa syntynyt yllättävän paljon. Se on kaikille maalivahdeille kyllä hankala tuo one-timer, että ei siinä vaan kerkeä siihen. Tästä tuli sitten lopulta pitkä kiekko. Nyt olisi erinomainen tilaisuus hyödyntää väsynyt Datsuk aloituksessa. Oho. Kyllä lähti vähän kaukaa. Vastustaja lähtee jälleen yhteen hänen lukuisista hyökkäyksistä. Tämän ottelun aikana aloitus omaan päähän on aina kyseenalainen. Ja saattaa synnyttää vaarallisia tilanteita hyvinkin todennäköisesti. Mason pystyy tällä hetkellä vakuuttaviin torjuntoihin. Tässä tilanteessa olisi hyvä pystyä rankaisemaan näistä paikoista. Lindback vähän pomputti, mutta se oli tälle joukkueelle ensimmäinen edes kohtalainen paikka noin 15 minuuttiin. Josta ei tullut maalia. Tässä nyt olikin ainoana vaihtoehtona se, että pelata niin täysillä kuin lähtee. Oho, sieltähän pääsi melkein, mutta nyt ei sitä mutkit tule ollut siitä vain. Vaan jälleen kerran suoraan koitettiin lähteä sieltä. Vastustajalla 2 tolppaa tässä ottelussa tähän mennessä. Mitä olet sanonut siitä, että itselläsi on kuitenkin ollut niin monta minuuttia hyökkäysolla aikaa, mutta silti vastustajan, jos heidät tolpat olisivat menneet sisään, johtaisi tätä ottelua 2 maalilla. No, tolpat ovat parhaat ystävät täällä. Ne pelastavat yleensä vaikeistakin tilanteista. Ja tässähän nähdään sitten alivoima jatkoajalla. Kerta kaikkiaan hieno sumputusottelu varsinaisella peliajalla tältä valkopaitaiselta joukkueelta, vai mitä sanot? On kyllä siis tosi hankala niinku pyöriä tuolla, tai että eipä se niille tuo Masonkin vähän sekoittaa kyllä pakkaa, että oho, eipäs mennykkään läpitte.
PM, melkein. Ui. Toi olisi ollut kyllä hieno ratkaisu. Sitten pelin paras pelaaja, Totti Simons, kiekossa tällä hetkellä. Hän varmaankin ratkaisee tämän ottelun, jos vain haluaisi, mutta... Kyläpäs pomppii tällä hetkellä. Nyt on kyllä semmonen ratkaisu, että tulee mikä viime vuonnakin, että... Haiskahtaako jo? Ja botti jää sieltä. Kyllä se kalastelu vain on tehokasta vieläkin. Yllättävän aggressiivisia nuo sun pelaajat kyllä, että... Tulee niskaan. Noni, snaippi sisään. Ota tästä jatkuma. Oho. Kyllä tässä nyt on vain silleen, että aika raakaa on peli, mutta vieläkö yhden junttilämäri saisi sitä? Ei. Nyt on kyllä raakaa, koska kuinkas monta rankkarikisaa saa tehty nyt vetää tähän mennessä jo? Aika monta varmaan. Joku 10 vissi. No on mullakin varmaan samanlainen verta, mutta kuinka monta sä oot niistä voittanut? Olisiko 7, sanoisin, että... Mulla ei ole kyllä noin hyvää voittoprosenttia niistä sitten, että... Se on tosi hankala kyllä, kun vertaa 15. Niin... On joo, siis tää veivailu sun muuta. Ja sit se on vaan helppoa, että... Tai no, siinä pitää tietysti tajua, että... Mitä vastustaja yrittää siinä, niin... Mutta sitten tietysti se on... Tietysti näillä rystyveroilla aina semmonen, että... Ne vaan yllättävän kovasti lentää ihan pieleen, että... Niin. 99 laukominen, niin silti saattaa lähteä. No niin, sitten tulee joku mason täältä. Kyllä mä vähän aavistin tuon, mutta mä epäilin taas, että ehtisinkö mä sieltä toiselle kulmalle. Kyllä tossa, näetkö, sulla oli ihan vapaa maali jo tossa noin, mutta se mason ehti sieltä vielä. No niin, Mark Schifli. Mä en tiedä, mitä mä oikein yritin tossa. Uhuh. No, sinällänsä kyllä vähän kummallista toimintaa. Kyllä se tossa, kun hyökkäs päälle, niin kyllä se sieltä nopealla tahdella tulee. Mulla on nyt sit pakko tehdä maali. Jotenka, kaiken kaikkiaan, niin seurataan se ja sitten voidaan, jos voidaan, sitten päättää tästä näin, mutta... Nyt sitten tulee Nichushkin. Täältä tulee perusliikkeellä ja osuu tolppaan. Ja näin se päättyy. Eipä nää rankkarikisat oikein ratkoo mitään, että miten sä sanois, se on kyllä, se on brutaali ratkaisutapa. On, mutta toisin kuin edellisistä kolmesta pelistä, mitkä mä myös hävisin, eli nyt tässä on sitten hienot 4 tappiota putkeen näistä, niin niissä edellisissä olisi mulla ollut ehkä jotain jossiteltavaa, mutta tässä ei kyllä jäänyt hampaan, kun vaan pidän suoritustani erittäin hyvänä. Mä oon varmaan koostanut sitä kommentoinnista, mikä oli ihan hyvällä tasolla koko peli jo ihan riittävästi, niin voidaan vaan lopettaa tähän täältä erää. Elikkä siis tilastot ovat kyllä ihan ehdät, ne kertovat pelin dominoinnista, mutta ne eivät silti loppujen lopuksi kantaneet kuin maalin voittoon. Maalit ratkaisee. Yhtään jäähy ei tullut ja sulla on YV1-5 siellä. Että. Mutta tää on varmaan tästä ja maahoitus päättyy. Että näin. Ei kyllä millään päässyt oikein tuolla työkkäysalueella tekemään mitään. Että. Niin, tähän ollaan niinku muodostamassa uutta teoriaa tähän, että... Jaa, no se on varmaan vanha teoria. Se on vanha teoria, mutta siitä on tehty se on tehty semmonen uudistettu, semmonen update. Hybriditeoria. Joo, pitää sitten olla korvat auki, kun se julkistetaan varmaksi. Joo, mä voin aina herätellä semmosella... Hyvällä vaalajärjellä. Joo, semmoista just heittää semmoista... Semmoista rauhoittavaa jokea sinne.